Joo, en periaatteessa tällaisista lähteistä tykkää. Ja mä luotan Pyhän Henkeen ja haluan, että Jumala johdattaa näissä, vaikka olen nöyrällä paikalla, että olen ollut vajavaisia ihmisiä kaikissa. Olen meidän sillä tavalla, että Jumalan armossa, armosta minä olen, mikä se olen. Ja ei hänen armonsa ole minun kohtaan ollut turha. Aamen. Ja tuossa penkissä tuli mieleen semmoinen, että vaikka Jeesus pääsi ihmisten keskelle ja hän, joka on Jumala ja ihminen, niin hän tiedetään se, niin kuin se rakkaus. Koska sanotaan, että Jumalan rakkaus ja sitten se armo ja totuus ja kaikki viisaus, mikä hänessä vaikutti, niin että oli kuitenkin niin vähän ihmisiä, jotka lähti häntä seuraamaan ja jotka uskoivat häneen siellä Israelin keskuudessa. Ja sitä mä olen ihmetellyt. Ja nämä kirjanoppineetkin tiesivät kirjoitukset ja näkivät, että Jeesus laittoi niin kuin hyvin vai viisaasti vastasi ja laittoi heidät semmoisella vastakysymyksellä niin semmoiseen paikkaan, että he ei pystynyt vastaamaan. Heidän on siinä jo pitänyt nähdä, että on nyt kysymyksessä enemmän kuin tavallinen ihminen. Mutta niin se menee vaan. Mutta me tiedetään, että niin kuin Raamattu sanoi, että missä kaksi tai kolme on kokoontunut minun nimeni, niin siinä minä olen heidän keskellänsä. Ja tiedetään, että Jeesus on meidän keskellämme täällä. Ja meillä on niin suuri ilo tästä kaikesta. No, sitten on jotain Raamatun kohtia ja ajatuksia myöskin. Mutta ei ole hirveän hyvässä järjestyksessä. Mä koitan jotakin tästä saada esille. Raamattu puhuu levosta. Et esimerkiksi jossain kohtaa sanoo, että tässä on levähdyspaikka. Antakaa väsyneen levätä. Niin me tiedetään niin kuin sekin, että me tarvitaan lepoa välistä työtä, välistä syödään ja juodaan, välistä lepoa. Ja se on kuin elämässä semmoista. Ja opetuslapsillekin Jeesus sanoi jossain vaiheessa, että tulkaa ja levähtäkää vähän, siellä oli monenlaista touhua silloin. Ja Israelin kansa sai mennä veden ääreen välistä ja ainahan heillä oli vettä janoossa, missä kulkivatkin, vaikka he napisivatkin kovasti välistä. Mutta ei heillä koskaan kuitenkaan puuttunut sitä vettä eikä ruokaa. Aina Jumala sen järjesti. Ja me tekojakin on. Jumala kehottaa meitä tekemään tekoja, niin enhän tee niin kuin sillä tavalla, että niin kuin käsky käskyn päälle ja läksy läksyn päälle, vaan tehdään niin kuin semmoisia ensimmäisiä tekoja, niin kuin sanotaan ilmestyskirjassa, että siitä ensirakkaudesta puhutaan. Me ollaan niin kuin siinä ensirakkauden huumassa Jeesusta kohtaan. Silloin me tiedetään, että ensirakkauden tekoja. Amen. Amen. Ja kehotetaan sanassa, että niin kauan kuin aikaa on, niin tehkäämme hyvää kaikille ja varsinkin uskon veljille. Ja niihin me saamme voiman Herralta. Nämä on semmoisia, nämä hengelliset asiat, semmoisia, että ne Jeesus sanoi näin, että kiittää Isä, että olet salannut nämä viisaat ja ymmärtäväiset tai ilmoittaneet ne lapsen mielisille. Ne avautuukin sille, kun on semmoinen niin kuin nöyrä mieli ja ei kuvittele jotakin itsestään. Ei pidä itsensä viisaa, vaan aina niin kuin nöyryydessä Herralta etsii vastauksia. Joitakin Raamatun kohtia on tässä, kun sinun sanasi avautuvat, niin ne valaisevat ja antavat yksinkertaiselle ymmärrystä. Heittäkää kaikki murheen hänen päällensä,
ja hän pitää teistä huolen. Pankamme pois kaikki, mitä meitä painaa, ja synti, joka niin helposti meidät kietoo. Ja ettei mikään katkeruuden juuri pääse kasvamaan ja pääse saastuttamaan, koska se laajenee. Sillä vähäinen hapatus hapattaa koko taikinan. Ja joka on vähäisimmässä väärä, on paljossakin väärä. Hebrealaiskirja sitten menee tänne Hebrealaiskirja 12.24. Sellainen kohta, kun olette käyneet uuden liiton välimiehen tykö ja vihman kaverin tykö, ja puhuu parempaa kuin Aabelin veli. Me ei ole enää siinä vanhassa liitossa, tai ei ole ollenkaan oltu pakanoina ainakaan. Ollaan niin kuin siinä uudessa liitossa. Aabel oli ensimmäinen esikuva Jeesuksesta mun nähdäkseni. Ja sitten se veli, jonka hän luodatti, niin se oli, kun hän oli semmoinen lammaspainen tai miten se sanotaan, kun katsotaan se kohta tarkemmin. En ole kauhean hirveän nopea lukemaan. Missäköhän se nyt on täällä Aabelista? Se on 4. luku, kuitenkin 1. Mooseksen kirja. Ihan siinä alkupuolella. Lampuri hän oli. Kainista tuli peltomies. Niin kun Aabel toi uhrilahjan lauman esikoisista, niiden rasvoista, niin Herra katsoi sen Aabelin ja hänen uhrilahjansa puoleen. Koska siinä tapahtui verenvuorotus. Ja se ei perustunut Aabelin omaan työhön, niin kuin Kainin toi uhrilahja, koska hän toi maan hedelmistä uhrilahjan. Ja niihin Jumala ei niihin mielistänyt. Niin Jumala katsoo siihen työhön, mitä Jeesus on tehnyt, siihen verenvuorotuksen työhön. Mä en tiedä, ei ehdi tässä sen verran lukea, mutta täällä on Hebrealaiskirjeen luku 12. Niin täällä on tästä yhteyttä, että olette käyneet uuden liiton välimiehen Jeesuksen tykö ja vihmon kaverin tykö, joka puhuu parempaa kuin Aabelin veri. Niin me ei olla siinä omatekoisessa vanhuskaudessa, eikä omien töiden semmoisessa, niin kuin, miten mä sanoisin, pakkoyrittämisessä tai semmoisessa, että se tulisi meidän omasta voimasta, vaan Jumala antaa siihen aina voiman. Ja sitten tällä Kainillahan oli se viha vielä Aabelia kohtaan. Ja hän vihasi sitä, kun ne veljensä teot oli vanhuskaassa. Raamattu sanoo näin, että miehen viha ei tee sitä, mikä on oikein Jumalan edessä. Ja että joka vihaa veljensä, se on murhaaja. Koska se on se ajatus jo sinänsä sisältää sen. Se vihaaminen, se ajatus sinänsä sisältää sen murhaamisen. Sitten Jeesus sanoi, että jos tuot lahjasi alttarille ja muistat, että veljelläsi on jotakin sinua vastaan, niin mene ensin sopimaan veljesi kanssa ja sitten tuo uhrilahjasi. Muuten se on niin kuin turha se uhrilahja, jos ei ole välit niin kuin kunnossa. Näistä helposti ymmärrettävistä esimerkkeistä huomaamme, miten tärkeää on seurakunnassa, että ihmissuhteet ovat kunnossa. Että ei ruumissa olisi eripuraisuutta, vaan jäsenet pitäisivät ystävällistä huolta toinen toisistaan. Että ei olisi riitaa, kateutta, panettelua, juoruilua ja muuta pahaa. Eihän ihmisruumiin jäsenetkään ole toisiaan vastaan, vaan tukemassa toisiaan. Se ilmestyskirjan 2. luku ja 4 ja 5. Siinä on se kohta niissä
ensimmäisistä teoista. Täällä on Efeson seurakunnan enkelille kirjoitettu. Että hänellä siellä seurakunnassa oli hyviäkin asioita, mutta sitten oli näin, tässä jakessa 4 kertaa, että mutta se minulla on sinua vastaan, että olet hyljännyt ensimmäisen rakkautesi. Muista siis, mistä olet langennut ja tee parannus ja tee niitä ensimmäisiä tekoja. Mutta jos et, niin minä tulen sinun tykösi ja työnnän sinun lampujalkasi pois paikaltaan, ellei tee parannusta. Niin kuin tuossa taisin jo mainitakin, ne ensimmäiset teot. Tähän varmaan kirjoittanut, tähän lehtiön sitä. No joo, mä voin vielä loppuun tämän, jos kello pirahtaa. Anteeksi. Se ei tää koinnista. Silloin kun meillä oli sydämessä ensirakkaus Jeesukseen, silloin teimme ensimmäisiä tekoja, eikö totta? Amen. Silloin ajattelimme toisen uskovan ja yleensä lähimmäisemme parasta, eikö totta? Silloin ajattelimme vain Jeesusta. Ja miten tekisimme hänen tahtonsa mukaan? Silloin odotimme seuraavaa hengellistä kokousta ja kaipasimme nähdä uskovia ystäviä, ei niinkään rupattelun vuoksi, vaan päästäksemme hengen yhteyteen, siihen hengelliseen ilmapiiriin. Silloin odotimme seuraavaa tilaisuutta kertoa Jeesuksesta jollekin. Silloin ei oma raamattu yhtään peittynyt pölyllä. Ehkä tuli jotain Jumalan ja sinun väliin, tai jonkun väliin, ehkä jo kuulijakunnassa. Ehkä myös sinun ja toisen uskovan veljen tai sisaren väliin. Eikä välejä ei pantu kuntoon. Alkoi etääntyminen palavasta suhteesta. Jotain on silloin tapahtunut, jos se palava suhde, niin kuin, jos se laimenee suhteemme Jeesukseen. Jotainhan siinä on silloin tapahtunut, jotain on tullut väliin. Ja senhän on sieluvihollinen tietysti aiheuttanut tavalla tai toisella. Mutta jos nyt olisi oikein, voisi rukoilla tähän loppuun, kun mä olen niin huono rukoilla, mutta rukoilen lyhyesti tähän, että oi Herra, anna semmoisen palavan ensirakkauden tulen vallata niin minut kuin jokaisen täällä ja kuulijakunnassa. Ja tässä Suomen suuressa seurakunnassa, johon kuuluu paljon uskovia ihan kaikista kristittyjen piireistä. Anna tulesi palaa meistä. Ja täytä jokainen pyhällä hengellä ja anna kielellä puhumisen lahja jokaiselle. Ja monet armolahjat. Amen. Sytytä meissä tulesi, Herra. Amen. Ja anna meidän haluta elää sinun nimellesi kunniaksi ja olla uudelleen niin kuin ensirakkauden suhteessa sinuun. Amen. Tuli palaa ja rakkaus sinuun vaan lisääntyy ja emme voi olla niin kuin, me emme voi olla ilman sinun sanasi, ilman rukousyhteyttä sinuun. Ja odotamme aina sinulta uutta voimaa. Amen. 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 Amen.